Nyt kun toi keinu saatiin valmiiksi, nyt täytyy tulla taas jatkaa pösilöön. On tässä muutama tunti. Varmaan tulee rakenneltua. Siinä on nyt toi muovi paikallaan ja iskarin toiset päät on paikallaan. Sitten nämä raudat mä oon vaihtanut. Aika hitaasti tullut tätä nyt tehtyä, mutta ei tässä nyt oikein voi sen varaa enää mennä, että tulee huonoja ilmoja. Tätä on vaan nyt tehtävä tässä pikkuhiljaa, että päivällä enempi tuolla ulkona ja sitten tää illalla, kun alkaa itikat tulee pihalle ja niin voitte täällä tehdä. Ei ole mikään kiire, mutta kuitenkin seuraavaksi siinä laitan varmaan noin jarrukilvet paikalleen. Sitten jarru nuo jarruliinat ja muut siihen liittyvät laakerit ja voi tässä laittaa paikalleen ennen kuin rupeaa akselia työntelemään kohilleensa. Teen sen, mikä tuntuu mukavalta, ettei tässä nyt on 2 viikkoa aikaa rakennella vielä tässä. Että, tai jos sanotaan nyt, että viikkokin, niin se riittää. Mieluummin tuolla ulkona olisikin päivällä, kun siellä on niin hieno ilma. Ja ihan liian tiukalla ei pidä päästä, että jos sattuu jotain ylläreitä tulemaan. Pösilön taka-akseli on tässä edistynyt. Ei nyt ole tullut kuvailtua sen kummemmin. Kaikki oikeastaan on mennyt ihan siististi paikalleen. Ja tämä alkaa nyt oikeastaan olemaan siinä vaiheessa, että voisi ruveta niinku sovittamaan tuohon runkoon takaisin. Mä oon tuossa välillä tehnyt vähän ulkohommiakin, polttopuita ja nurmikon leikkuuta ja kaikkea muutakin. Että siellä on nyt uutta osa ja takajarrut niin kuin kokonaan. Elikkä jarruputketkin. Ei nyt oikein mitään ihmeempää. Vähän hiekkapuhallellut näitä pikkuosiakin ja maalannut ne. Ruostuuhan ne sitten muutaman vuoden sisällä uudestaan. Mutta
on ainakin hetken sen näköinen, että siinä on jotain tehtykin. Joo, ja siinä mitä. On aika lämmin täällä verstaallakin nyt. En ole laittanut ilmalämpöpumppua päälle vielä. Tähän täällä mahtaa olla. Varmaan lähentelee 30. Aamulla vielä oli viileitä, mutta tossahan toi. No, 26. Joo, ei muuta kuin tarvitsen nostaa ton korin nyt sitten ylös takaisin ja kattoo vähän sitä niinku pikkuhiljaa kiinni päin. Tunnin verran tossa läheltäessä meni, kun saisin sinne paikalleen. Oikeastaan muuta pistän vastaan kuin noin pyörät, kun pitää saada ton palkin päältä menee, niin se siinä vähän pisti vastaan, mutta muuten ihan hyvin. Ilman tota nostokärryä on ollut kyllä kovin vaikea. No toki tietysti, jos olisi ollut kaksi nostamassa, yksi laittamassa pulttia paikalleen, niin sitten, mutta ja toi nostokärry on ollut niin monessa asiassa apuna, että tiedä, vaikka homma olisi toisinkin vielä. Mutta se on nyt siellä niin kuin rungossa kiinni ja sitten täytyy ruveta jarruletkuja laitteleen kiinni ja ABS-johdot ja käsijarruvaijeria ja iskaria ja sen semmoista sinne. En mä tiedä, jatkaanko tänään enää. Täytyy mennä vielä ulkohommiin. Koko ajan viitti autonkin musalla. Oikeastaan kahvihetki voisi olla semmoinen pieni piristys. No, se sitten jatkuu tänään tai ei.